Joo. Katso taas. Pikkuveli toi maalinpoistoainetta tuossa tovi sitten. Niin. Vois lähteä sitä koittamaan, miten se pelaa. Eilen jäi hitsaamiset hitsaamatta, kun naapuri tuli poikkeamaan. Niin ei sitä kiinnostanut sitten enää. Sen pienen rupattelun jälkeen niin ei vähän tuo motivatsuun niin hitsaushommien aloittamiseen ja tunnin kipinään, niin ei oikein enää ollut sitä motivatsuun. Katsotaan. En ole ikinä ennen koittanut tommosta maalipoistoainetta. Kaffe tuossa, pyssyy se tossa. Tämmöstä. Motonetista joku tämmönen kaareppi. Näitten muut tuotteet on kyllä pirun hyviä. Hyvää tavaraa. Mäkin käytän tätä auto hitsaushommissa kaikki. Tää on hyvää, tää on happomaali ja pystyy hitsaamaan läpitteen ja noin Katsotaan, olisiko tuo yhtään varjoa. No. On siinä ehkä just sen verran, että siihen voi. Joo, ei pala tuo möniä kiinni. Voitais kokeilla ensin vaikka tuolla. Ensin vaikka tuo tankki koittaa, mitä se. Kun se on se niinku, mihin mä haluaisin käyttää mahdollisimman vähän mekaanista maalinpoistoa, ettei siihen jäisi kauheasti mitään jälkiä, ettei joutuisi kittailemaan. Ettei se olisi semmonen sateen hakkaama lehmänläjä. Sitten kun siihen vedät ensimmäisen lakkakerroksen. Mutta katsotaan. Pistetään tuolta vähän painepesuria valmiuteen ja ruvetaan tsuihkimaan tuohon örmööttiä pintaan. Onko tosta mennästä mihinkään? Onko siitä mihinkään? Te odotella hetken aikaa ja pistää toinen kerros ja kokeilla painepesurilla tuolla Kärcherin turposuuttimella. Lähtisikö sieltä kaikki paska? Toivottavasti lähtee, niin ei tarvitsisi hinkata niin paljon kuin tuo jollain Miranolilla vissiin maalaitu. Kyllä ainakin nyt jo tapahtuu. Tapahtuu jo. Kyllä täältä ainakin niinku tarra valuu jo pois. Joo. Haju on aika tymäkkä. Se voisi ollakin. Aivan hyvää tavaraa. Vähän kuplii tästäpä. Tosta kuplii vähän jo. Joo. Annetaan sen vaikuttaa siinä ja katsotaan kohta. Kohta lisää. Tai uutta kerrosta. Tässä siihen toinen kerros. Kyllä se sitten kuplii pois. Hyvin.
Joo, ja siellä alkaa kohta Latviasta lajittelut, niin tarvitsee mennä katsomaan, mitä Egonin Supra osuu Laurin hanskaan. Tämä nyt on kyllä aika yllättävänkin äkäinen tuote tämä. Juu. Siinä vielä antaa vaikutella tuon toisen kerroksen joku. Mitäs mä sanoisin? 10 minuuttia. Ja sitten pestään se pois siitä ja katsotaan paljonko lähtee ja toistetaan käsittely tarvittaessa. Jees box. Vaikutellut jo. Sen verran vartin päästä alkaa meininkini tässä. Ei viitti kauhean kauan odotella enää. Toivottavasti muuten ei oo. Joo, tämmönen temppu ensin. On ollut tuo letku niin kauan tuossa pihalla, niin ei menis taas toi pesurista muovinen painelinja tuolta, jossa on liikakuumaa vettä, niin halkiaa heti. Nyt 2 kertaa vaihtanut sinne semmoisen ja on vissiin ollut aina sama juttu, että tää letku on tässä pihassa pitkänä auringonpaisteesta. Tulee liika kuumaan pesurille. Menee jikki, niin ei viittis ihan vartavasta hajottaa. Varaosa on kyllä tuo tallis. Voisiko vaihtaa vaan, mutta ei kiinnosta, kun joutuu purkamaan tuon ihan hiluiksi. Aika lämmintä on vielä. Nyt oli kyllä vähän. No mikä Jeesuksen solmu tänne tuli. Oi ryökäni. Millainen tämä näin menee? Tääkin saisi olla 10 metriä pitempi. Tämä letku niinku vakiona jo. Katsotaan se. No se on pari vittu. No niin pois. No. Ei se pysy paikalla. Millä mä saan sen pysymään tuossa, ettei se karkaa. Ei helvetti, sekin. Lähtee kai se kuva. Mulla on paikka siitä. Noin, ja saako täältä pujotettua jotenkin? Helvetti. Pujotettuuko sais tuon, niin sen sais tosta kääntyä. Mulla laitetaan se tohon kiinni. Nyt se ei ainakaan pitkään. Juu. Olipas oikein helvetin hyvä idea. Pistä mikki. Pysyskö noilla vai? On hyvä ollut joku hanskat laittaa, kun tää ei.
erittäin ihoystävällistä. Nimittäin mahdottomasti ainakaan nahka lähtisi sormista. Mitään väliä. Noin ja jatketaan. Joko nyt pysyisit paikallaan. Kyllä. Joo, ja näköjään mitä kauemmin se vaikutti, niin sitä paremmin se lähtee pois sieltä. Aika on rajallista. Ja tuo. Sitten katsotaan se. Kyllä. Ei muuta kuin tää kuivahtaa ja mennään kattelemaan lajitteluja ja sitten tullaan takaisin ja vedetään uusi kerros ja joo. Vaikuttaa aika hyvältä tuotteelta. Nyt lähden kattoo riftinkiä. Palataan kohta. Joo. Lajittelut ajettu riikassa, niin vedetään toinen setti tähän päälle. Noistan sen alla tovin ja putsailee taas pois. Sieltä alkaa se top 4 showdown. Niin mä ruppeen sitä kattelemaan ja antaa ton kuivahtaa. Tai kuivahtaa kun vaikuttaa. Joo, pestääs tuo tankki nyt vielä kertaalles. Kertaalles ja katsotaan minkälainen sitä tulee. Joo. Mä jatkan tuon viruttamista vielä ja pistän uuden kerroksen siihen vielä, niin ei tarvitsisi hioa niin paljon. Ei tein tarvitse tätä ennenpään nähdä mun mielestä. Eikä varmaan teinkään mielestä. Sain hiottuu ja kitattuu. Nyt odotellaan, että kitti kuivahtaa, niin saa sen hioa ja vettää fillerin siihen ja hierastan vielä filleri hyväksi ja sit pohjaväriin ja pintaväriin. Nyt tarvitsee ottaa tämä runko tästä hiottavaksi tuohon samaan kohtaan ja alkaa sitä hinkutteleen, niin sais vielä tehtyä tämän niin kuin mä vähän
itselleni ja pikkuveljelle jo kerkesin lupaamaan, että jos ennen kuin loma loppuu tämän viikon jälkeen, niin olisi uusi väri sitten pinnassa. Tarvitsee ruveta touhuamaan, kun tänään on jo keskiviikko ja tämä on viimeinen lomaviikko. Niin. Huhhuh. Olihan homma. Jumalausti. Mut nyt on tämäkin. Ehkä vois vähän tuolta vielä karhentaa noin, mikä ainakin kiiltävät paikat karheeksi. Ja sitten mä luulen, että mä vedän siihen vielä fillerin päälle ja otan siihen jonkun 240 hionnan ja sit pohjaväri ja melko varmasti tähän on sama juttu, että tästä kittihionta vielä ja sit filleri ja 240 hionta siihen ja sit saa ruveta ruiskiin uutta väriä pintaan siihen. Jes. Nyt tarvitsee ottaa siihen juoma. Kädet meinaa olla ihan saatana makarylliä tuon hiomisen jälkeen. No käytin mä kyllä tommosta karhukielilaikkaa tossa rungos kyllä apuna, kun se oli maalattu vissiin jollain Miranolilla. Aloitin käsin sitä hiomaan, niin ei mennyt saatanako paperitukkoon, vaan ei tapahtunut mitään muuta. Mutta olisi tullut itkut ilman tuota konetta ja laikkaa kyllä. Mutta nyt mä hengähdän vähän ja rupeen hiomaan tuota tankkia sillä, että se olisi siinä kunnossa, että siihen saa helkkariko röyhtäyttää. Niin, että olisi siinä kunnossa, että saisi siihen vetää sitten kanssa sen fillerin. Saisi molemmat maalata samaan aikaan. Niin. Sitten sillä aikana, kun ne kuivuu, niin sitten saa ottaa tuon lampun kehyksen tosta työn alle. Joo. Jatketaan taas kohta.